Kallion Matti, täällä on tänä päivänä avautunut tämmöinen valokuvanäyttely kirjastolla. Kerrotko tästä näyttelystä pikkusen tarkemmin? Mistä on kyse? No tässä alussa näitä kuvia, tähän alkaa tämä kuvanäyttely, niin on suihkun ottamista kuvista, jotka on otettu koulun rakentamisesta. Ja koulun rakentamisesta siinä on 2, 4, 6 kuvaa ja sitten viimeiset kuvat on koulun rakentamisesta sellaisia, joissa on otettu luokkakuvaa valmistuvan koulun edessä koulun kentällä. Ja sitten seuraava osa on koulun käytistä normaaleja luokkakuvia, joita on otettu eri paikoissa koulun kentällä ja ulkona ja sisällä. Ja sitten myöskin koulun käytöstä, muussa käytössä kuin koulussa, niin on siellä harrastuspiirejä ja urheilut ja näytelmät ja tällaiset siellä koulun tiloissa on aina tapahtunut. Että se on, koulu on paljon muutakin ollut kuin koulu. Eli se on kulttuuritapahtumien paikka. Sitten tuosta koulun purkamisesta, niin sitten syksyllä, kun se alkoi, niin Ulla-Vartija sieltä kysyi, että olisiko semmoinen tarvetta, niin me otin sitten noin pari kertaa viikossa kuvia ja niitä nyt sitten kaiken kaikkiaan tuli tuommoinen 800. Ja siitä sitten tehtiin tuollainen vihkonippu, jossa on, niin kuin sanotaan, sellaiset keskeiset aiheet, niitä on 260 kuvaa ja se on täällä näyttelyssä sitten selattavissa ihmisille, kun käyvät näyttelyssä, niin katsoo millä tavalla se koulu siitä vähitellen muuttui soraläjäksi. Miltä sinusta tuntui tämä purkamisen aloittaminen? Mitä tunteita herätti, kun sinähän aika pitkän taisit siellä koululla olla töissäkin? Kaiken kaikkiaan me olin koulussa enemmän tai vähemmän yli 30 vuotta. Että kyllä se tuttu paikka oli ja kyllä se vaan tuntui ihan samanlaiselta kuin Liperin yhteiskoulun vanha osa purettiin pois, vaikka siinä ei ollut mitään ilmaongelmia eikä mitään, mutta kun uudessa osassa oli, niin purettiin se vanha osa sitä varten, ettei siihen tulekaan. Ja kyllä se silloin, kun sen Liperin koulun purkamisen näin, niin aika haikeelle se tuntui. Ihan samalla tavalla niin kuin tämäkin sitten. Ja erityisen haikealta tuntui siinä vaiheessa, kun juhlasali purettiin, jossa meillä oli sitten hyvin monenlaisia juhlia ja järjestettiin juhlia ja ohjelmia, monet ohjelmatilaisuudet vuodessa, jotta juhlasalin häviäminen oli semmoinen erityisen niin kuin haikea tapaus. Ja tämän näköinen oli se suojeluskuntatalo silloin, kun se annettiin kunnan käyttöön. Tämä kuva on otettu vuonna 1946. Rakennukseen saatiin sijoitettua 5 luokkahuonetta, kanslia ja pienet asunnot koulun johtajille ja vahtimestarille. Sopimuksen ehdoissa oli vielä, että kunta luovutti talon koulukäyttöön. Siinä oli kohta: tanssi tai karkelointi on huoneistosta sallittu vain sellaisissa yhteiskoulun opettajien valvonnan alaisissa koulun oppilaiden järjestämissä ohjelmallisissa tilaisuuksissa, joihin koulun opettaja ja oppilaiden lisäksi vain valvonnan määrätyn opettajan hyväksymät kutsuvieraat voivat osallistua. Eino-Leela Raappana vuonna 1992 sivulla 19 kertoo tällaista. Koulun rehtori Onni Valtonen ryhtyi vaatimiin toimenpiteisiin uuden koulurakennuksen saamiseksi. Sanomalehtikirjoituksissa ja kouluhallitukseen lähetetyissä kirjelmissä kuvattiin hankalaa tilannetta.
koulutalon vihkiäisten järjestelyllä. Tilaisuus aloitettiin pitämällä Tilaisuus aiottiin pitää mahdollisimman juhlavasti. Olihan nyt saatu Ilomantsin yhteislyseo, maan itäisin yliopistoon johtava koulu. Kuopion hiippakunnan piispa Eino Sormunen ja Pohjois-Karjalan maaherra Lauri Riikonen tulivat tilaisuuteen. Juhlaohjelmat ja kaikki suunnittelu tehtiin omin voimin. Koulun vihkiäiset olivat 8.11.59. Noin 2 vuotta myöhemmin, kun ensimmäisen kerran koulun tiloja otettiin käyttöön. Juhlapäivä alkoi Jumalan palveluksissa molemmissa kirkoissa. Juhlakahvit juotiin koulun tiloissa. Ennen pääjuhlaa paljastettiin taiteilija Jouko Solosen maalava entisen rehtorin metsänhoitaja Onni Valtosen muotokuva, missä lienee nyt. Ja monet muut taulut koululta. Kevään 1960 vuosikertomuksessa kerrotaan juhlavista ohjelmasta. Ohjelman esittivät myös abiturientit. Siellä on niitä abiturientteja. Ja ensimmäiset ylioppilaiksi kevättalvella kirjoittaneet 1960. Ensimmäiset ylioppilaat, heitä oli 13, valmistuivat keväällä 1960. Ja ylioppilaslistaa lukiessa havaittiin, että Ilomantsin yhteislyseo oli oppilaitos, mikä johti halutessa yliopisto-opiskeluun. Useimmat ylioppilaat tulivat koulunsa portaille muistelemaan 20 vuoden kuluttua ylioppilastilaisuutta. Eli vuonna 1980 Anja Kangas oli siellä 20 vuoden kuluttua niin muistelemassa ja onhan täällä muita. Konviahan oli ja siellähän leikittiin piirille. Oli paljon muutakin. Siellä on pidetty satoja isänmaallisia juhlia, isänmaallisia tilaisuuksia, urheilukilpailuja, puulakiotteluita. Ja kuka väittää, etteikö koulu ole kunnan kulttuuritila numero 1? Paitsi se, että ensimmäiseksi tietysti koulusta tuli mielensä, että piti pitää esitelmiä. Oli yleisöä, siis se oma luokka. Ja minä olin kauhean. Monta päivää sairasti etukäteen sitä esitelmiä. En käsitä, miksi se oli semmoista. Eikö sitä opetettu sitä suullista esimerkistä. No, joka tapauksessa tässä olen jälleen. Mä olin luokan nuorin oppilas ja näin mä olen tässä nyt vanhin. Näin se aika kuluu ja ajan oppaat kiertävät. Se tosiaan oli välillä vähän katkeran sävyinenkin tämä Onnin ilmaisu. Mekin tiedettiin siellä koulussa kyllä varmaan oppilaat, että täällä hankitaan sitä uutta kouluutta, vaikka me siellä istuttiin sietämättömän ahtaissa oloissa ja opettajat teki työtään sietämättömän huonoissa oloissa kanssa. Me tiedettiin kyllä, että meillä sitä uutta koulua pitäisi hankkia. Siellä kävi rehtori, varmaan oli hankkinut sillä lehdistötilaisuudessa, siellä kävi ainakin Karjalaisen Karjalan maan kansanvoiman silloin. Sitten sinne oli saatu huoneen rakennusmäärärahoista oli saatu 50 miljoonaa. Ja ensimmäiset piirustukset valmistuvat jo kesäkuun lopussa 55. Onni Valtosen tekstiä. Mutta koska ne olivat niin sanottua sivukäytävää mallia, ei valtiovalta voinut mennä tällaiseen ratkaisuun. Olisihan koulustamme tullut nykyaikaisempi kuin 50 vuotta sitten rakennetut kaupunkikoulut. Niin, säästettiinhän samalla keskikäytävän malliin siirryttäessä käytävää kuutioita. Mä en näitä ymmärrä näitä kouluarkkitehtuuria ja muuta kuin, että vastikään oli joku juttu, että pakkohan vaan purkka, kun tää on tämmöinen keskuskäytävä malli ja ei tässä voi opettaa nykyaikaisilla opetusmetodeilla.
Mitään muuta minä muistin sitten rakennusajasta, kun se koulun urheilukenttä oli täynnä kaikkea tavaraa. Mutta oli sinne sitten sellainen kuin ruokala, työmaan ruokala. 100 henkeä oli ollut yhtä aikaa töissä. No se ei. Oli sitä ainakin väkeä ollut. Joo, kyllä se rakennettiin siinä paikan päällä. Ei mitään tämmöisiä erillisiä elementtejä siinä. Ja sitten siinä oli se ruokala, ja siitä oli se sikäli iloa oppilaille, että siellä sai käydä hakemassa munkkeja. Ne munkit oli hyviä. Ei me varmaan niitä joka päivä syöty, tuskin joka viikkokaan, mutta sillä se on tietysti jäänyt mieleen, että sieltä joskus oli sen verran kolikoita taskukohdalla, että sai sen munkin. Ja että se munkkien voimalla mun mielestä se on. No sitten tuli taas vähän tämä muuttopäivä, se oli sitten marraskuun monesko päivä, se oli 18, se oli 57. Ja sitä jälkeenpäin ihmetellyt, että se oli kyllä kaunis päivä, oli kirkas auringonpaisto, vaan muistako oikein? Ei ollut lunta maassa ja oli pikkupakka. Joo. No. Mulla ja Maurille on vielä mieleen sellainen asia, kun aloitettiin silloin 57 ensimmäistä luokalta, että on rajavartiston takana. Matti Paavo oli myös. Niin, joo. Anteeksi. Sankaria tosiaan. Oltiin siellä rajavartiston takana semmoisen, mitä oli hollitalle ja hevostalle. Asuntorakennuksia. Niin. Ja sitten kun muutettiin pois, niin me kannettiin ne pulpetit pään päällä sinne kouluun. Ja sitten tietysti oli määrätty, että mihin luokkaan mennään. Eka luokkalaisena kannettiin pulpetit. Kun Matti mainitsi, että noin 30, niin meitä oli rinnakkaisluokilla yli 40. Eli Martti ja Paavo Tastella A-luokalla ja minä olin B-luokalla uskonnon perusteella. Niin se on tämmöinen. Joo, kaikki ortodoksit oli B-luokalla. Niin, sehän oli pitkään. Niin ja sitten vähän myöhemmin hän oli 3 rinnakkain, luokka C vielä. Eli 200 oppilasta oli aina samalla luokalla. Joo, ne oli isoja ne ikäluokat. Nehän oli monta 100, 800, 100 ikäluokka, niin että siitä kuitenkin vain pieni osa pääsi kouluun. Joten kiittäkää nyt taas kerran tätä peruskoulua, joka mahdollistaa koulunkäynnin sitten muillekin kuin satunnaisesti valikoituneillekin kokonaisille ja yleensäkin parempi osaisille useimmiten. Sinäkin taisit olla tuossa koulussa minkä verran aikaa? En muista, olisiko 2 vuotta ollut ehkä. Joo, minkälaisia se vaikutti siihen aikaan tuo iso koulu? No sehän oli iso ja pitkät käytävät oli siellä ja tuntuuhan se vähän niin kuin isolta se koulu jo silloin, vaikka silloin oli jo vähän vähemmän porukkaa kuin sillä alkuvuosina silloin. Joo. 52 joskus ollut hirveästi porukkaa. Kyllä, kyllä. Ja sinä olit minä vuosina siellä? Olisiko ollut 74 Kyllä. vuonna. Joo. Olin ainakin siinä jalkapalloa pelattiin siinä pihamaalla. Aivan. Mikä on hauskoin koulumuisto tuosta rakennuksesta? No en tiedä, onko hauska, mutta se oli silleen, mietin sitä, että kun rehtori Kunnonen käveli siellä käytävällä, niin se patisti meidät ulos, niin sen ei tarvinnut sanoa yhtään sanaa. Me käveltiin ihan kuin laumassa ulos sinne. Mutta muut opettajat niin eivät silleen sanonut porukkaa oikein lähtemään ulos sinne välitunnilla, mutta Väinö Kunnonen aina sai porukan heti ulos. Häneltä löytyi auktoriteettia. Kyllä. Miltä sinusta vaikutti tämä purkamispäätöksen kuuleminen sitten? No se harmitti kyllä suuresti, että minkä takia tämmöinen iso rakennus purettaa. Ja minä en sitä epäilen, että ei siinä ihan se sisätila tai siis sisäilmaongelma, niin en tiedä oliko se ihan oikeasti, vai oliko se sitten tämän viereisen pytingin vapon savuista tuleva, vai en tiedä sitten mistä se oli johtunut. Täällä oli huutokauppa sitten viimeisinä päivinä tai viimeisenä viikkoina.
Kävitkö sinä huutokaupassa? Joo, kävin minä 3 kertaa huutokaupassa siellä ja sitten kun sain sen tieto, että milloin saa sieltä hakea niin niitä ikkunoita, niin mulla on varastossa siellä muutama ikkuna, että jos sattuisi jonkun rakennuksen tekemään vielä, niin olisi hienot ikkunat. Ne oli hyväkuntoiset ikkunat silloin, ne oli ihan tämmöiset lämpölasit, että ne on nyt tallessa ainakin. Eli palakoulun historia on nyt elää ja jatkuu vielä. Ja penkkejä on noita otettu muistoksi sitten kanssa sieltä. Hyvä. Opettajan huoneessa puhuttelussa. Ei onneksi tarvinnut mennä. No minä olen jostain tästä sen ollut, kun minä ihastelin niitä sähköisiä sohvia, jotka oli no sellaiset palasohvat, että niissä ei ollut mitään kuumosia, mutta mitkä oli vaahtokuumia varmaan. Sitten siellä oli pitkät ikkunaverhot ainakin jossakin matikan luokassa, kun ne oli ikkunat edessä. Ja oliko ne ikkunassa sellaiset aika syvät ne ikkunat? Varmaan oli aika syvät ne ikkunasyväinnykset sinne, koska tuon Turusen kirkon kanssa, kun me oltiin menty matikkalinjalle, kun me ei haluttu. Oltiin, että me ollaan niin parempia matikassa kielissä ja urhoisesti sinne katsottiin. Ja ei se mitään, kun se ensimmäinen vuosi meni, kun oli omivaltainen opettaja. Se opettaja numerot kupahti monta luokkaa. Ja me vietettiin enemmistö niistä matikan tunneista sillä ikkunalla ei, se opettaja ei saanut meitä kiinnostumaan oikeasti. Se oli selitys. Sitten se oli toisessa päässä taloa, oli portaat kanssa, paitsi ne pääportaat, missä on päässä. Minä en tiedä, oliko ne hätäpoistumistia vai mikä, ja enkä muista, oliko ne lukittuja vai ei, nyt sinne ei kuitenkaan ollut suoltavaa mennä, mutta mehän sinne mentiin. Joo. Ylioppilaskirjoitusten aikaan niin sitten kierrettiin siellä niistä kapeita puolta toista päästä. Joo. Alkoi jumppatunnit, ei sinne mitään, meillähän ei ole minkäännäköisiä jumppatunteja ollut, mutta jos ulkotin kerrassa, niin nostettiin jalkoja ja käytiin sitten ulkona kävelemässä, hiihtämässä. Saatiin hyviä hiihtäjiä kaikki, kun me tultiin monet pitkästä matkasta, eikö tuo Paavokin tullut sieltä Kuuksen parista aina hiihtämällä. Minä tulin 9 kilometriä hiihtämällä. Ruuhkarannan leikki vielä päälle. Niin, ja sitten käytiin kiltisti liittymässä sen 10 kilometrin leikkiin liikuntatunneilla ja sitten hiihdettiin takaisin. Ja eikä kukaan ymmärtänyt valittaa asiasta. Kettusen Paavo, minä vuosina sinä täällä koulussa olitko? Minä aloitin syksyllä 1960 ja kirjoitin 68 keväällä. Miltä tämä vaikutti, tämä suuri koulu? Oliko se siihen aikaan, tuntuiko se suurelta vai minkälaiset? No, olihan se pienelle pojalle aika iso. Tulin siis Kuuksen vaarasta, olin käynyt siellä kansakoulun ja sitten 4 luokkaa ja sitten tulin ison Kirkonkylän kouluun. Joka aamu 6,5 kilometriä oli koulumatka. Mille sinä kulit? Pääsääntöisesti polkupyörällä. Okei. Polkupyörällä tarvitsi lähteä myöhemmin, kuin jos olisi kulkenut linja-autolla. Aivan, no niin. Eikä oikein urheilutunnit sitten enää kiinnostunut lähteä hiihtämään. Meni sitten 80-luvulle asti ennen kuin innostui uudelleen hiihosta. Ja sitten on tainnut 15 kertaa suunnilleen kiertää kokosta hiihonkin. Aivan. Se rokotti sen verran paljon se kouluaika, että kyllä. Pitkään pidin hiihtoa ihan kaupungissa. Ja tuossa kuultiinkin tuossa muistelussa, että aika paljon myöskin liikunnan tunneilla, että saatiin kyllä hiihtää, että koulumatkojen lisäksi sitten liikuntatunneilla hiihettiin, että joo. Se oli varmasti kyllä viikossa aikamoinen määrä hiihtoa. Mutta ei niin kuin huvittanut tuoda pyörällä suksia kouluun ja lähteä sitten uudelleen hiihtämään, kun koulumatka oli kuitenkin tuonkin verran pitkä. Kyllä, just näin. Mutta isolta vaikutti koulu silloin pikkuselle pojalle, oliko näin? Oli se kyllä. Minkälaisia muistoja sulla siellä on? Hauskoja, ikäviä, jotakin siltä välillä? No,
monenmoisia. Eli kun tuli tuolta syrjäkylältä, niin kuin mä kirjoitin tuossa koulun kirjassa, jos syrjäkylältä kirkonkylän oppikouluun oli minulla sellainen artikkeli, niin kyllähän se oli, että aina joka aamu oli vähällä, että myöhästyykö vai ei. Hyvin usein olivat aamuhartausjonossa jo kaikki oppilaat, kun tultiin. Siinä oli 2-3 minuutin aika, jolloin saattoi vielä ehtiä. Ja sitten aika monesti kävi jo, että ovet pantiin lukkoon ja joutui sitten viime tipassa sieltä kiemurtelemaan luokkaan. Okei. Ja sitten sitä keksi myös erinäisiä syitä, minkä takia myöhästyi, niin tuli tämmöisiä, että nukkumisen päättymisen estyminen oli syynä ja sitten oli, että pään liian myöhäinen viipyminen tyynyssä ja sitten keksittiin tämmöisiä selityksiä. Siinä on tarvinnut sitten mielikuvitusta käyttää. Joo. Ai että. Sitten meitä oli semmoinen porukka, joka aika usein kävi veistosalissa iltasilla tai kouluajan jälkeen. Saatiin opettajalta lupaa ja tehtiin puukäsitöitä siellä monta tuntia koulupäivän jälkeen. Wow. Joo. Sitten se jouduttiin lopettamaan, kun koululla jotkut oli mennyt opettajahuoneeseen iltasille ja kokeilemaan. Aivan. Jotka muistan, että se ei ole heidän tehtävä korjata kokeita. Aivan. Sitten ovet suljettiin ja tämäkin mahdollisuus meitä meni. Oi, että justiinsa. Oliko siellä harrastuksia siihen aikaan tuossa koulun tiloissa teille erikseen? No olihan sitä jonkin verran, mutta ei sitten enää iltasilla jaksanut tuolta Huksenvarstakaan lähteä harrastusten pariin. Siinä mielessä kirkonkyläläiset oli kyllä eri asemassa kuin syrjäkyliltä tulevat. Kyllä, kyllä. No, miltä sinusta tuntui tämä sitten purkuprojekti sitten, kun kuulit, että aletaan purkaa ja sitten kun se vihdoin ja viimein on nyt maan tasalla, niin minkälaisia tunteita se nyt on aika vaikealta se tuntuu. Ja nyt kun ajettiin äsken siitä ohi, niin kyllä se tuntuu, että iso tila on. Ei voi enää niin ajatella, että tuolla tulee käyttöön kouluun. Kyllä. Roppasen Jorma kertoi, kun koulu valmistui, kyllähän tarkastettiin tilat ihan viimeisen päälle, että kaikki on varmasti kunnossa. Ja siellä oli jo piispakki käynyt ennen katsomassa, piispakin tarkasti koulutilat. Ei ole mitään sopimatonta. Ja Jorma kertoi, että hän rehtori Valtosen ja rakennushallituksen edustaja Karhun kanssa suorittamassa tarkastusta. Ja Karhu oli hyvin tarkka mies ja hänen mielestä sillä näytti vähän liiankin siistiltä. Lopputarkastuksen lopuksi hän totesi, muuten olen sitä mieltä, että kasarmi, koulu ja hevostalli tulee rakentaa sillä tavalla, että se kestää kovemmankin potkimisen. Mutta ei, noita purkukuvia ei vielä hänkään tajunnut. Mutta potkimisen kesti. Tehän muistatte, siellä koulun käytävissä oli Jari Laatikaisen maalaukset näistä sarjakuvan maalauksia ja ne kesti 30 vuotta, yli 30 vuotta, ettei niihin ilmestynyt minkäänlaista lisäpiirustusta. Ne oli niin valmiit. Ja ne oli vielä jossakin purkukuvissakin niin vielä nähtävissä. Ja siitä samasta asiasta mainittiin, siellähän oli Pokostan hiihtäjät majoittuneena hyvin monena vuonna. Niin eräänä vuonna joku helsinkiläinen hiihtäjä ihmetteli minulle ja kertoi, että kyllä on ihme, ettei ole minkäänlaista töherrystä näihin maalauksiin tullut. Ja minä sanoin, että nepä olikin niin valmiit, että niihin ei tarvinnut lisätä mitään. Tässä muuten tämä kotikoulusta yhteisö, sitähän on tämän vanhan oppikoulun historiikki, joka on, en tiedä onko tätä enää jäljellä. Ja sen verran nostan tämän meidän ylioppilasluokan ja kunnialla, että ja nyt olisi sellaisen paperin unohtunut, että tämä meidän koululuokka, meidän ylioppilasluokkakokouksessa vuonna 1990, niin
päätti tehdä aloitteen kunnalle, että kootaan tästä koulusta historiikki ja oppilasmatrikkeli. Minä luulen, että kunnassa on tuolla, kannattaa käydä, jos kellä ei ole. Tämä on hyvä tähän sitten osaamista paljon näitä paikallisia opettajia ja vanhoja oppilaita vielä siihen nähden sinä aikana vanhoja, jotka oli aloittanut tässä kotikoulussa. Tämä on kyllä tosi hyvä kirja. Suosittelen. Ja tämä on sellainen, että eihän nyt saisi tehdä tällaista. Täällä on oppilasluettelo, sun syntymäajat ja paikat ja milloin on kouluja, milloin on saanut potkut. Mitä kaikkea siinä onkaan. Siitä kun se koulu on monta kertaa vaihtanut nimeä kotikoulusta, Arpeen Okoskan koulusta, mutta Kalliomatin kanssa ehdotettiin tässä opettajan kokouksessa, kun keskustelua sitä nimestä, että vaihdetaan se nimeksi Novgorodin ruhtinaskunnan Vatjan 5. Ilomatsin Pokostan koulu numero 9. Jostain kumman syystä se ei kelvannut. Muut opettajat katselivat kuuluisesti. Joo.